Moro, Matti ja tässä tulee mun totuuden mukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet ammattiyhdistyspomojen häikäilemättömästä vallankäytöstä ja ahneudesta. Nimittäin, SK ilmoitti eilen, että se aloittaa poliittiset painostustoimet Suomen laillisesti valittua eduskuntaa ja sen hallitusta kohtaan. Ja katsotaan, miten puheenjohtaja Jarkko Eloranta asiaa perusteli. Puolustamme työntekijöiden asiaa nyt ennen kuin hallitus riistää meiltä ja heiltä oikeuden työtaisteluihin. No, tämä on jo aluksikin aivan täyttä roskaa. Mua ihmetyttää, miksi ihmeessä keskusjärjestöjen ja muiden liittopamppujen on pakko aina valehdella siitä, mitä porvarihallitus on tekemässä. Kukaan ei ole riistämässä keniltäkään oikeutta työtaistelutoimiin. Työtaistelut ja poliittiset lakot on kaksi eri asiaa. Työtaistelutoimet on niitä, kun silloin kun tehdään työehtosopimuksia ja niistä taistellaan, niin silloin voi työntekijät esimerkiksi mennä lakkoon painostaakseen työnantajia antaa paremmat sopimusehdot. Poliittiset lakot taas ei liity työtaistelutoimiin millään tavalla, vaan kyse on ammattiyhdistys, ammattiyhdistyspamppujen vallankäytöstä ja yrityksestä ulkoparlamentaarisesti painostaa Suomen eduskuntaa ammattiliittojohtajien ja ammattiajohtajien tuota, tahtoon. Ja Eloranto tässä lipsauttikin, että kyse onkin siitä, että et meiltä menee yksi työkalu, eli heiltä, eli, eli tuota, ammattiliittojohteilta menee yksi työkalu ää, tuota, painostaa ja käyttää valtaa tässä yhteiskunnassa. No mitä muuta? Ja nyt on tosiaan kyseessä lakot, pysäytetään tuotantolaitoksia ja syntyy varmastikin myös haittaa ja kuluja. Sitä ei varmasti voida tällä kertaa välttää. Niinpä niin. Suomi on valtavassa murroksessa. Ajatelkaa, meillä on valtava alijäämä, on talouskriisi, on työttömyyskriisi, pitäisi saada työllisyysaste nostettua 7 80 prosenttiin, vientisakkaa, rakennusalasakkaa, sote ja niin edespäin niin edespäin. Ja mikä on ammattiyhdistysliikkeen vastaus näihin kaikkiin uuden ajan haasteisiin? Neliraaja jarruttaa, aiheuttaa haittaa, aiheuttaa kustannuksia ja erityisesti aiheuttaa haittaa ja kustannuksia työntekijöille, eli duunareille, yrittäjille, työnantajille, koko muulle Suomelle, paitsi tietysti itselleen. Koska muistakaa hyvät ystävät, ammattiyhdistys pomolle, palkka juoksee, vaikka mitä tapahtuisi, vaikka duunari lakkoilisi itsensä taloudelliseen kurimukseen, vaikka sulta menisi talot ja, ja tuota, perheet ja, ja kaikki muu niin Jarkko Elorannalle ja kollegoilleen juoksee joka tapauksessa se viisinumeroinen summa joka kuukausi tilille. Elorannan palkka muistaakseni niin oli jotakin 15 tonnia. Se vaihtelee ammattiyhdistyspomoilla, niin siellä 15 20 tonnin välillä karkeasti se kuukausiliksa. Se juoksee joka tapauksessa. Vaikka duunari lakkoilisi sen näännyksiin, niin, niin näille kavereille tulee leipä joka tapauksessa pöytään. Ja he sanoo täällä vakavalla naamalla, että nyt tulee kustannuksia, aiheutuu haittaa ja niin edespäin. Niin edespäin. Eikö ammattiyhdistysliikkeellä todellakaan ole yhden ainutta äh, muuta keinoa? uuden ajan haasteisiin, kun aiheuttaa haittaa kaikille muille suomalaisille, paitsi tietysti itselle. No ei näköjään näytä olevan, ja vielä oikein nöyränä sanotaan, että no tällä kertaa siltä ei varmaan voi välttyä. Kyllä siltä voitaisiin välttyä. Jos ammattiyhdistysliike Suomessa tekisi jotakin hyödyllistä, esimerkiksi yrittäisi parantaa työntekijöiden äh, tuottaa, mahdollisuuksia työllistyä. Esimerkiksi vaikkapa Tanskan mallin mukaan, jossa ammattiyhdistysliike oli mukana tekemässä niitä isoja uudistuksia, jolla se maa pelastettiin. Mutta ei. Suomea on kirottu näin saakelin huonolla ammattiyhdistysliikkeellä ja sen typerillä pomoilla, että he ei osaa tehdä tuon taivaallista paremmin kuin aiheuttaa muille haittaa ja kustannuksia. No vielä viimeinen asia. Me olemme sanoneet, että Orpon purran hallitusohjelma on epätasapainossa. Sen talouslinja hyödyttää vain suurituloisia. Ja tämäkin on ihan täyttä roskaa. Ei ei kyse todellakaan ole porvarihallituksen tuota, päätöksessä siitä, että, että vain suurituloisia hyödyttäisiin, vaan nämä veronalennukset ja nämä, nämä mulkkaukset meidän tuota, työmarkkina-asioihin ja tuota, verotukseen, sosiaaliturvaan ja niin edespäin hyödyttää kaikkia. On kaikkien etu, että yhä useampi suomalainen pääsee töihin on kaikkien etu, että yhä useammalla suomalaisella työn, työtä verotetaan vähemmän. Ja sitä verotetaan vähemmän kaikissa tuloluokissa, ei pelkästään rikkaille. Mutta niin kuin sanottua, SAK ja muut keskusjärjestöt on vain vasemmistopuolueiden vallankäytön jatkeita ja he yrittävät nyt kaikin keinoin tukea vasemmisto-oppositiota, jotta porvarihallitus saataisiin kaadettua ja vasemmisto takaisin valtaan. Ja siinä taistelussa niin näköjään mikään valhe ei ole liian iso julkisesti sanottavaksi. Lopulta kyse on jälleen kerran vallan käytöstä, ei yhtään mistään muusta, ei duunarietujen ajamisesta, ei Suomen kokonaisedun ajattelemisesta, vaan ammattiyhdistyspomojen omasta vallasta. Ja mä annan teille nyt hyvä esimerkki siitä, miten ammattiyhdistysliike myös käyttää valtaa. Ruotsissa teollisuuden ammattiyhdistysliitto on ajatunut napit vastakkain Teslan mekaanikkojen kanssa. Ammattiyhdistysliike siellä halusi, että, että, ammattiliitto halusi, että Teslan mekaanikot tulee tämän ammattiliiton neuvottelevan työehtosopimus työehtosopimuksen piiriin, mutta kun Teslan mekanikolle maksetaan paremmin, heillä on paremmat työehdot, niin he ei, hei halunnut, he ei lähtenyt ja ammattiliitto sai siinä näpeilleen. No, mitä tekee duunarin etua ajava ammattiyhdistysliike tässä tapauksessa? Jättääkö se asian siksi? No ei jätä, vaan nyt teollisuuden ammattiliitot on estämässä Teslojen tuonnin tuonne Ruottiin, jotta nämä mekaanikot, että heiltä menisi tuota, duunit alta, koska he ei suostunut tähän ammattiyhdistysliiton kuristusotteeseen, niin sanotusti tarjoukseen, josta ei voi kieltäytyä. Niin kuin näette, kun duunari ei tanssi ammattiyhdistyspomon pillin mukaan, niin kyse ei ole siitä, että AY-liike jättäisi tämän duunarin rauhaan tai rupeisi ajamaan se etuja, vaan päinvastoin ottaa, yrittää ottaa kuristusotteen duunarin äh, kurkusta, jotta duunari saataisiin vaikka väkisillä taivutettua ammattiliiton äh, vallan alle. Ja näin on käymässä nyt Ruotissa. Ja tätä samaa on yritetty Suomessa myös. Esimerkiksi satamissa, tai erityisesti satamissa, jos esimerkiksi jonkun ahtausyrityksen työntekijät ei kuulukaan liittoon, niin liitto laittaa tämän yrityksen saartoon niin pitkäksi aikaa, että ne duunarit liittyy sinne liittoon ja sitten pääsee taas tekemään bisnestä. Mutta ammattiyhdistysliike on valmis vaikka ajamaan yrityksiä konkurssiin, kuhan he saa kuristusotteen duunarin kaulasta. Ja, ja tämä on, on jännä, miten ammattiyhdistysliikkeessä myös tämä retoriikka on, on semmoista, että no me, me tehdään vain duunarin parasta ajatellaan, ja vaikka, vaikka kyse on vain häikelemättömästä vallankäytöstä. Me puhuttiin asiasta tästä tesla keisestä Ilka Kaukorannan kanssa, joka on siis SAKOn pääekonomisti. Ja hän, hän tuottaa tätä samaa vanhaa tuota AY-retoriikkaa. Eli, eli AY-liike Ruotsissa pyrkii turvaamaan sopimisen pohjautuvat pohjoismaiset työmarkkinat. Äh, on se, mitä, mitä, mikä on tämä niin AY-mantra. Turvaamaan sopimiseen pohjautuvat pohjoismaiset työmarkkinat. Vaikka kyse on siitä, että ammattiliitot yrittää painostaa työntekijät liittymään liittoon ja, ja taipumaan sinne ammattiyhdistyspomojen äh, vallaan alle. Ja, ja, tätä yritetään tehdä Suomessa, tätä yritetään tehdä Ruotsissa, tätä yritetään tehdä lähestulkoon kaikkialla, ja suomalainen ammattiyhdistysliike on tämän retoriikan omaksunut aivan oivallisesti. Mutta en malta olla sanomatta vielä kaikille duunareille. Äh, Yhdenkään työntekijän ei ole pakko mennä lakkoon, äh, ammattiyhdistysliikkeellä ei ole teihin yhtään mitään valtaa, ja siksi toisekseen mun mielestä olisi nyt hyvä kaikkien suomalaisten miettiä, että onko tämä oikea aika ruveta lakko poliittisiin lakkoihin Suomen laillisesti valittua eduskuntaa vastaan, vai onko nyt se hetki, kun kannattaa nimenomaan tehdä mahdollisimman kovasti töitä ja koittaa pitää tämä maa mahdollisimman pitkään jaloillaan, jotta me pystytään tekemään nämä uudistukset, jotta me saadaan enemmän ihmisiä töihin, jotta me saadaan ihmisille jäämään enemmän rahaa työstä käteen ja niin edespäin ja niin edespäin. Siitä teille pohittavaa. Me palataan ensi kerralla asialle. Se on moro.